Kiitos oikein paljon. Mä oon siis Pekkarisen Elina, lapsiasiavaltuutettu, myöskin vielä hetken aikaa vuoden isovanhempi. Mulla on ilo ja kunnia olla kahden lapsen isoäiti, joista pienempi on vasta 3 kuukauden ikäinen Eetu, eli Eetu viettää tänään vauvan päivää. And hello to everyone in English as well. I was a little bit puzzled whether I'm supposed to speak in English or in Finnish. I prepared it in both languages, but unfortunately, I'm taking this in Finnish, so please try to follow with the earphones. Ensinnä tietysti kiitos Lealle tämän tilaisuuden järjestämisestä. On ollut todella suuri ilo tätä esitystä myöskin valmistella. Toki se edellytti vähän paljon, kun tässä on ollut aika suuret puhujat edellä. Semmoinen ajatus virisi, että eiköhän me kaikki lähdetä Chicagoon yhdessä, kun näin paljon meitä kehuttiin. Tämä mun lyhyen puheenvuoron rakenne on sellainen, että mä ensin puhun muutaman sanan lapsuuden erityisyydestä, sen jälkeen hyvän lapsuuden merkityksestä. Lopuksi näistä uupuneista vanhemmista muutin siis luentoa valmistellessani tämän äidin käsitteeseen vanhempi, koska ongelma koskee myös isiä. Ja sitten ihan viimeiseksi niistä kaikkein tärkeimmistä asioista. Mutta haluaisin oikeastaan aloittaa sitaatilla, jonka Frederick Douglass on meille kertonut. Hän on vuonna 1818 Yhdysvalloissa syntynyt orja, jonka isä oli valkoihoinen ja äiti työskenteli orjana. Ja hänet sitten erotettiin äidistään ihan vastasyntyneenä vauvana. Tällaiset lehtolapset eivät olleet hyväksyttyjä. Ja Frederick Douglass eli aika vaikean lapsuuden, mutta hänellä oli onni päästä siinä 8-vuotiaana Baltimoreen hyvään perheeseen, jossa perheen äiti salaa opetti häntä lukemaan. Ja Frederick Douglassista tuli sitten yksi orjien vapauttajien eturintaman ihmisistä. Hän oli myöskin valtionpäämies ja kirjoitti lukuisia teoksia. Ja hän on todennut, että on helpompi rakentaa vahvoja lapsia kuin korjata rikkinäisiä aikuisia, ja tämä on kyllä todellista. No, lapsuuden erityisyydestä haluan vielä sen verran sanoa, että kuten Lea tässä totesi, niin lapsuuden kehityshän on, tai lapsen kehitys, se on universaalia. Lapset kehittyy kutakuinkin samalla tavalla kaikkialla maailmassa. Ja se on myöskin ikiaikaista. Nämä muutokset rytmissä on hyvin pieniä. Kuten James Heckman tuossa sanoi, niin oikeastaan kaikki nisäkkäät ja kädelliset kehittyy aika tavalla samassa tahdissa, kun katsotaan vaikka meidän solujen jakautumista ja aivojen muutoksia ja niin edelleen. No, ihmislajille tyypillistä on se, että lapsi syntyy hyvin kyvyttömänä, tarvitsee erittäin paljon tukea. Monet nisäkkääthän lähtevät välittömästi liikkeelle ja pärjäävät jossain määrin itsekseen, jäniksen poikaset kokonaisen vuorokauden ilman emoaan. Mutta ihmislapsi tarvitsee emoa jatkuvasti. Ja sen tähden tämä kiintymyssuhde hoivaaviin aikuisiin on niin välttämättömän tärkeä. Lapsi ei kerta kaikkiaan voi kehittyä psyykkisesti, fyysisesti eikä sosiaalisesti ilman aivan jatkuvaa hoivaa. Ihmislajille tyypillistä on myös se, että tämä hoivan tarve kestää todella pitkään. Niin kuin Lea tuossa osoitti, niin se kestää koko ihmisiän. Yksikään ihminen ei pärjää aivan yksin. Tai jos selviytyykin, niin yleensä psyykkisesti aika heikosti. Erityisen paljon hoivaa kaipaavat sitten vanhenevat ihmiset. Voikin melkein sanoa, että ihminen taantuu takaisin lapseksi, ja tämän myös sanon syvällä kokemuksella, kun molemmat vanhemmat on vanhoja ja tällä hetkellä myös hyvin sairaita. No, nämä lasten tarpeet on omalta osaltaan aiheuttaneet sen, että meillä on moderni hyvinvointiyhteiskunta ja että meillä on tällainen moderni perherakenne. Lasten tarpeet, lasten kielen kehitys, lasten hoivan tarve on pitkälti vaikuttaneet siihen, miltä meidän maailma tänä päivänä näyttää. Mutta silti tuntuu siltä, että vasta viime vuosina me ollaan todella viisastuttu siitä, mitä lapset tarvitsevat. No, kuten Lea kertoi tuossa sen kehityspsykologisen tarinan lapsen kehityksestä, niin se varmaan on se kaikkein tunnetuin. Lapsi on ikään kuin kehittymätön yksilö matkalla aikuisuuteen.
Vasta 50-luvulla tieteellisesti pystyttiin esittämään, minkä tähden se hoiva on sille lapsen psyykkiselle kehitykselle niin äärimmäisen tärkeää ja mitä hellyys merkitsee. Siihen asti lasten tarpeita oltiin aika pitkälti ajateltu ravinnon saannin, hygienian, lämmön ja niin edelleen kautta. Mutta tämmöinen Harry Harlow, joka itse asiassa oli biologi, itsekin olen eläintieteilijä itse asiassa pohjakoulutukseltani, niin osoitti rhesusapinoille tehdyillä kokeilla, että kun nämä apinanpoikaset erotettiin emostaan, niin he eivät hakeutuneet ravinnon luo, vaan he hakeutuivat tämmöisen karvasen keinoemon luokse. Ja semmoiset rhesusapinan poikaset, jotka pakotettiin elämään sen pelkän ravinnon turvin, niin heistä tuli hyvin häiriintyneitä, joko aggressiivisia, arkoja tai täysin passiivisia. Ja sitten taas nämä, joille suotiin se karvasen keinoemon turva, niin he kehittyivät jossain määrin normaalimmaksi, eivät kuitenkaan yhtä normaaleiksi kuin nämä emonsa hoivassa eläneet rhesusapinan poikaset. Ja kuuluisa kehitysteoreetikko John Bowlby kehitti sitten samaan aikaan kiintymyssuhdeteoriaa ymmärtääkseni sotalasten avulla, ja hän ja Harry Harlow ystävystyivät. No sitten näiden Bowlbyn ja Harlown motivoimana Mary Ainsworth alkoi tehdä tällaisia vierastilannekokeita ihmislapsilla, joissa lapsi erotetaan hetkeksi äidistään tai hoivaajastaan ja huoneeseen tulee vieras henkilö. Ja sen pohjalta tyypiteltiin sitten erilaisia kiintymyssuhteita. Ja tänä päivänäkin me jaotellaan ihmisiä turvallisen kiintymyssuhteen ja turvattoman kiintymyssuhteen omaaviin ihmisiin. Ja näitä turvattomia kiintymyssuhteita on sitten ajan saatossa kehitetty uusia, viimeisimpänä ymmärtääkseni tämmöinen reaktiivinen kiintymyssuhde, mutta että paremmin tunnettuja on tämmöinen välttelevä kiintymyssuhde, joka on ehkä suomalaisille aika tyypillinenkin tapa olla. Eli ehkä vähän pidättäydytään sosiaalisesta vuorovaikutuksesta. Toinen on ristiriitainen, että toisaalta ahdistutaan ja toisaalta takerrutaan. Ja kolmas on hajautunut, eli tämmöinen hyvin ennakoimaton tapa reagoida erilaisiin stressaaviin sosiaalisiin tilanteisiin. Mutta lapsuuden kehityshän ei ole pelkkää kehityspsykologiaa, se on myös mitä suurimmassa määrin yhteiskunnallinen ja myös yhteiskuntatieteellinen. Ja tätä modernin lapsuuden muodostumista sitä on yhtäältä kuvattu tämmöisenä kehityksenä ihan hirvittävistä kauheuksista matkalla kohti pelastumiseen. Tätä koulukuntaa edustaa esimerkiksi ranskalainen Loy de Moos. Amerikkalainen Loy de Moos, kun taas sitten ranskalainen Philippe Barrier on kuvannut tätä lapsuuden kehitystä matkana vapaudesta kohti kontrollia. Ja suomalaistutkija Leena Alanen on kuvannut sitä niin kuin matkaksi kohti aikuisuuden odotushuoneita. Itse sanon, että monella mittarilla mitaten tämä modernin lapsen ja lapsuuden historia on kuitenkin ollut menestyskertomus, jota sitten tämä kansainvälinen sitoutuminen YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen on mitä suurimmassa määrin siivittänyt. No miksi se hyvä lapsuus on sitten niin tärkeä? Ja mä lupaan katsoa kelloa, mä tiedän, että me ollaan tosi pahasti jäljessä. No Jari Sinkkonen on todennut, että monet tunne-elämän häiriöt on sinänsä ihan mielekkäitä yrityksiä sopeutua mielettömään todellisuuteen. Me tiedetään nykyisestä tämmöisestä Adverse Childhood Experience-tutkimuksesta, että pienenä lapsena koetut traumaattiset kokemukset itse asiassa vaikuttaa psyykkiseen, fyysiseen ja sosiaaliseen hyvinvointiin hyvin pitkälle aikuisuuteen. Ja tällä ei ole siis todella pelkkiä psyykkisiä vaikutuksia, vaan myös vakavat sairaudet, kuten verenkiertoelimistön sydänten sairaudet, tukielin- ja liikuntasairaudet ja niin edelleen, ovat yleisempiä niillä ihmisillä, joilla on ollut traumaattinen lapsuus. Mutta me tiedetään nykyään myös niin sanottu PACE-tutkimus, eli Positive and Adverse Childhood Experience, jotka osoittaa, että erityisesti kodin olosuhteet, huoltajien käyttäytyminen, huoltajien terve mieli ja rikoksettomuus, väkivallaton kasvuympäristö ja paljon täällä
jo mainittu hellyys ja rakkaus toimivat erittäin hyvinä rakennuspalikoina hyvälle lapsuudelle. Ja tämä mieletön sitaatti meidän lastenhuoltolaista, johon Lea viittasi, niin sehän kumpuaa tuolta YK:n lapsen oikeuksien sopimuksesta, jossa on itse asiassa uskallettu käyttää sanaa rakkaus. Eli lapsilla on oikeus kasvaa perheessä onnellisuuden, rakkauden ja ymmärtämyksen ilmapiirissä. No, mikä tätä harmoniaa tänä päivänä sitten uhkaa? Tässä on perhebarometrista, joka on Tiina Ristikarin Putiikin tuottama tutkimus. Siellä tutkittiin vuonna 2016, että mitkä on esteitä niin kuin lapsen haluamiselle. Ja tämä on ryhmäkeskustelussa, jossa yksi haastateltava toteaa, että on pakko sanoa, että pienten lasten maailmat on ihan jossain sfääreissä ja ihan saatanan kiukkusia koko ajan silleen, että huijaa. Ja tämä on se kuva, mitä Anne myöskin kuvasi, että me herkästi annetaan vanhemmuudesta tällainen käsitys. Suomihan on tosi tasa-arvoinen maa. Me ollaan monella mittarilla mitaten yksi maailman tasa-arvoisimmasta maista. Meillä on pitkät vanhempainvapaat 9 kuukaudesta 3 vuoden ikään. Mutta kuitenkin kun 40 maan vertailua tehtiin, niin suomalaiset vanhemmat olivat siellä uupuneimpien joukossa. Euroopassa uupuneempia olivat vain Belgian, Puolan ja Sveitsin vanhemmat. Ja Belgiassa esimerkiksi niin tämä äitiysloma kestää vain 3 kuukautta, että siellä se äitien paine niin kuin palata töihin on vielä suurempi kuin meillä. Tätä uupumusta vertailtiin sitten erilaisiin mittareihin, niin kuin valtaan, maskuliinisuuteen, epävarmuuden välttelyyn, tulevaisuusorientoituneeseen ja suopeuteen, mutta että siellä suurin yhteys löydettiin individualismiin. Ja uupumus ja individualismi varmaan selittyy sitä kautta näiden tutkijoiden kanssa. Tässä näkyy tämä individualismin määrä ja täällä tämä vanhempien uupumuksen määrä. Ja näette, että siellä Puola on hyvin korkealla, samoin kuin se Belgia, mutta että Kanada ja USA, jotka tyypillisesti on niitä yksiä individualistisimpia maita maailmassa, niin ne myöskin on siellä ihan kärkikahinoissa. Ja yllättävää kyllä Suomi. No mistä tämä uupumus sitten johtuu? Joo, mä tiedän. Mä 10 minuuttia myöhemmin aloitin tämän, niin mä oon vähän hädissä. Mutta että nämä tutkijat osoitti tätä uupumusta ennen kaikkea vanhemmuuden vaatimuksiin. Että vanhemmuudesta on tullut tietynlainen suoritus. Se vaatii valtavan määrän emotionaalista työtä ja henkistä ja taloudellista panostusta. Ja tämmöisessä individualistisessa kulttuurissa apua tämän projektin suorittamiseksi ei juurikaan ole saatavissa. Suomessa tämä naisten tasa-arvo ja työssäkäynti siis todella on erittäin korkealla tasolla. Kun me mitataan OECD-maita, niin me nähdään siellä, että suomalaiset äidit työskentelee hyvin paljon, etenkin sitten kun lapsi on kouluikäinen. No, mitä tälle asialle sitten voitaisiin tehdä? Nyt mä lupaan lopettaa. Mä kerron nämä teesit tähän. Mä jätän tämän kysymyksen vielä auki. En kerro teille vielä, mitä lapset itse kertoo, mutta mitä me tiedetään tutkimuksista on, että me tarvitaan palveluja. Me tarvitaan peruspalveluja, neuvolaa, kotikäyntejä, perhetyöntekijöitä, isoon tarpeeseen sitten myöskin tukihenkilöitä, lastensuojelua, ehkä jopa sijaishuoltoa tai koko perhehoitoa. Mutta me tarvitaan myös matalan kynnyksen apua, järjestöjen järjestämiä perhekahviloita, kivoja teemapäiviä puistossa. Me tarvitaan läheisiä, ystäviä, tuttavia, sukulaisia ja miksei myös naapureita, kavereita. Suomalaisessa kulttuurissa tämmöinen yksin mököttäminen on valitettavan yleistä. Ja kyllä mä ajattelen, että se suuri viisaus, mitä me voitaisiin tämänkin päivän aikana oppia, on se, että jos kaikilla lapsilla todella olisi tämä hyvä lapsuus, niin maailma olisi kyllä ihan takuuvarmasti paljon parempi paikka ihan meille kaikille ihmisille.
Ja kun me tunnustetaan tämä lapsuus ainutkertaisena elämänvaiheena, me ollaan jo tosi pitkällä ja se on jo suuri muutos, mutta se ei yksin riitä. Mä väitän, että jos tämä hyvä lapsuus olisi yhteinen pyrkimys, niin perheiden tukeminen ja hyvinvointiyhteiskunnan ylläpito koettaisiin niin tärkeäksi, että näitä Hilu Kempin kuvaamia leikkauksia suomalaisperheiden hyvinvointiin ei tehtäisi. Mutta kyllä mä myöskin kuuntelisin lapsia siinä, mitä he kokee, että on niin kuin kaikkein tärkeintä heidän hyvinvoinnilleen. Ja tämä toistuu uudelleen ja uudelleen niissä tutkimuksissa, mitä me tehdään. Eli lapset toteaa, kun heiltä kysyy, että mitä lapsi tarvitsee, jotta hänellä olisi hyvä olla, niin yleensä tämän kodin, ruoan ja vanhemmat. Ja tuntuu siltä, että siinä meillä on vielä aika paljon tekemistä. Kiitos.